Kenet sä ottaisit tonne sun jengissä noista kolmesta? Hyvä kysymys. Kyllä mä ottaisin ne kyllä tutoa kaikki. Se on ihan sama kuin sä et vois valikoida mihinkään duuniin. Sulle vaan sanotaan, että nyt sä oot MTV:llä ja that's it. Ei pysy hoosti jalas, niin tää kuva on vähän siinä ja siinä. Tänään meillä pitää olla hyökkäyspeli sillä tasolla meni ihan Jokainen heistä tajuaa, kun on siellä yö Moskovan hotellissa nukkunut, että tästä me ei voida kuin parantaa. Se oli hauska. Mä tuen sen. Tänään ja huomenna seuraavassa. Risto Duffa, Juhani Tamminen, miltä Leijonien tilanne huomista ajatellen näyttää? No, tilanne on loistava. Pelejä jäljellä, joulutulossa. Anna pieni mahdollisuus. Vedä tuossa lopussa sitten kaikki nämä eleet ja kaikki. Anna mulle tuon väliin, että mä en tuu ihan putoon monttu. No niin.